Mato. Perhonen. Tervetuloa taas! Vinkki 22. Temmu! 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 Meidän video on nyt alkanut. Me ostettiin viikko sitten 200 eurolla Temusta juttuja ja nyt me avataan ne teille. Nyt on Atjomua jo avaa. Atti avaa seuraavan paketin. Mä avaan seuraavan paketin. Oota hetki, mä näytän mun joulua. Näytä kameralle. Pistä pää. Se heti päälle. Kiitti Faija! Tää on paras lahja ikinä! No niin, roskasäkki. Tää on... Tässä kyllä selkeästi lukee Atjomua. Meilläpäs tuli joulu tammikuun lopussa. Meillä tuli joulutiistai. Tänään on maanantai. Onko se korviin tai? Sulla oli vittu HIV tästä. Tää tuntuu niin Nää on paketissa seuraa. Mikäköhän se on? Jauheliha pippi. Raaka jauheliha pippi. Eikö sä tulla toimia? Mitäs tässä? Mitä se on pistaus? Sä halusit. Miksi tää haisee täällä? Pistaus se. Juman kehä. Joo. Jumalauta. Oho. Vittu Tämä mies. Tällä jätkä. Tää ei. Joo. Ei se on Jeppe puolella. Yhtään ei tule lahjoja. Se liian. Ei vittu. Miksi täällä on 2 lektori pitää sen. Tässä on tohtori ja insinöörilisti. Oikein riski. 2 kappale. Ei mä syön epilepsiaa. Tää oli hyvä. Meillä on... Jaksa näyttää kameran kuinka aista se on. Iced out, huivi, korru. Iced out. Sahan nyt uuden pipon. Mitä sulle täällä on? No niin. Jumalauta. Tää on vittu hyvä. Nyt tulee tänne saatana Kiina-päivä. Nää on loppu nyt. Niin. Ei meillä enää oo mitään. Niin, näähän teipsistä koskaan. Ei onpas. Ei oo. On. Ja EMF Freedom. Siellä ei oo yhtään ketään. Joi. Melkein. Naapuri. Ei! Ja paarina vielä käännetään takaisin. Nää on meidän video. Kerro niistä. Palataan sitten siellä pitkässä niemessä. Ei vittu enää ikinä.